Toisen maailmansodan jälkeisen hyvinvointivaltion keskeisimpiä työkaluja olivat yliopistot. Niiden turvin lisättiin yhteenkuuluvuutta, kursittiin kasaan kolhintunutta kansakuntaa. Myös Itä-Suomeen haluttiin yliopisto. Saatiin 3 pientä korkeakoulua, 1 Joensuuhun, 1 Kuopioon ja 1 Lappeenrantaan. Samasta lähtöpisteestä aloittaneet korkeakoulut etenivät eri suuntiin ja myös kilpailivat keskenään. Suomalainen korkeakoulupolitiikka seurasi 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä yleiseurooppalaista suuruuden ekonomiaksi kutsuttua ajattelutapaa. Hajanaiseksi miellettyä korkeakouluverkkoa oli tiivistettävä tehokkuuden, huipun tavoittelun ja kustannussäästöjen nimissä. Oli luotava isompia ja monitieteisempiä yliopistoja muutamiin suurimpiin keskuskaupunkeihin. Tätä kutsuttiin metropoliajatteluksi, ja tähän myös Itä-Suomessa oli reagoitava. Voisivatko vuosikymmenien ajan selät vastakkain eläneet opinahjot todella löytää toisensa? Voisiko Savon ja Karjalan erottavasta Ohtaansalmen sillasta tulla pikemmin yhdistävä tekijä? Ajatus Joensuun ja Kuopion yliopistojen yhdistämisestä alettiin kehittää vuodesta 2005 lähtien varovaisesti leikinlaskun varjolla. Oli saavutettu kulminaatiopiste, jossa yhteiset intressit peittosivat pelot välistä vedosta. Vuotta myöhemmin siirryttiin sanoista tekoihin. Itä-Suomen yliopistoliittoa pohtinut työryhmä aloitti toimensa marraskuussa 2006. Vain 3 kuukautta tästä, helmikuussa 2007, työryhmä ilmoitti Joensuun ja Kuopion yliopistojen olevan valmis yhteiseen liittoyliopistoon. Päätös teki yliopistohankkeesta edelläkävijän, kärkihankkeen, koko Suomessa. Ajatus löyhästä liittoyliopistosta vanheni kuitenkin nopeasti. Kesällä 2007 Joensuun ja Kuopion yliopistojen johto oli valmis täydelliseen yhdistymiseen, fuusioon. Fuusioon ohjasivat samaan aikaan käynnissä olleet yliopistoreformit pääkaupunkiseudulla ja Turussa. Kärkihankkeen oli uudistuttava säilyttääkseen statuksensa. Näin olisi myös mahdollista saada palkintona pitkään havitellut oikeudet kouluttaa uudessa yliopistossa ekonomeja, hammaslääkäreitä ja juristeja. Suurin huoli yhdistymisprosessissa oli, miten henkilöstö reagoisi. Lähtisikö koko yliopistoyhteisö mukaan? Se lähti. Osallistavuus sekä halu päästä eroon pienen yliopiston maineesta yhdisti yli kampusrajojen. Nämä tekijät johtivat lopulta reformiin, Suomen monialaisimman yliopiston syntyyn vuoden 2010 alusta alkaen. Itä-Suomen yliopisto rakennettiin ikään kuin 2 kertaan. 1960-luvulla se ensin hajautettiin ja 4 vuosikymmentä myöhemmin koottiin yhteen. Monitieteinen yliopisto toi uskottavuutta ja turvaa Itä-Suomeen. Se oli vastaus Etelä-Suomi-painotteiselle suuruuden ekonomian ideaa vaalivalle metropoliajattelulle. Itä-Suomen yliopisto rakentui 2010-luvun aikana omalaatuinen profiili ja se vakiinnutti paikkansa suomalaisessa korkeakoulukentässä. Työtä on kuitenkin vielä edessä niin tieteiden välisyyden kuin kansainvälistymisen syventämisessä. Ajan saatossa tekijät vaihtuvat, mutta reformi jatkuu.